Mulla oli äsken jotain mielessä, mutta mä en enää muista, mitä se on. Mutta nyt mä muistankin, mitä se on. Eli mä oon tänään katsoa vielä elokuvan, koska mulla on vielä ootas 5 päivää, niin alkaa työt. Joten mä aion tänä iltana katsoa elokuvan. Mä aion katsoa Risto Räppä ja Yöhaukka. Ja se on mun lempi Risto Räppä elokuva.